niin meillä on nyt ollut tämä pelätty jäähyväisten hetki. Ja voin todella sanoa, niin kuin Marjata tuossa jo aiemmin mainitsi, niin meillä on ollut hyvä yhteistyö Veli-Laurin kanssa. Ja olemme saaneet sellaista lämpöä ja huolenpitoa. Ja juuri tämä asia, että Veli-Lauri on tullut ihmisen tasolle. Hän ei ole ylhäältä, vaan alan ohjeita, vaan me kaikki ollaan todella tärkeitä hänelle, niin kuin Marjotta jo tässä toi esille. Ja on ikävää erota näin pitkäksi aikaa sinusta. Ja omalta kohdaltanikin voin sanoa, että on ollut ilo työskennellä yhdessä kanssasi nämä muutamat vuodet. Mutta kun emme voi mitään, niin meidän täytyy hyväksyä tämä tilanne. Haluan lukea täältä Raamatun tekstinä sinulle muistoksi, kuinka ollakaan, niin tämä on sama teksti, jonka Heini oli tuossa alkuun lukenut. Ehkä se on sen takia erikoisen tärkeä sinulle. Tämä on täältä Sananlaskujen kirjan 3. luvusta. Luen sen vielä uudelleen. Poikani, älä unohda sitä, mitä opetan. Pidä kaikki käskyni mielessäsi, sillä ne kartuttavat päiviesi määrää, antavat sinulle elinvuosia ja menestystä. Älä unohda laupeutta, älä uskollisuutta. Tiedon ne kaulaasi, kirjoita sydämesi tauluun. Niin saat rakkautta ja kiitosta sekä Jumalalta että ihmisiltä. Älä jätä elämääsi oman ymmärryksesi varaan, vaan turvaa koko sydämestäsi Herraa. Missä kuljetkin, pidä hänet mielessäsi. Hän viitoittaa sinulle oikean tien. Nyt on tahdottu säästää vähän, kun tällaisessa tilanteessa ehkä olisi hyvä kukkiakin antaa, mutta me on ajateltu, että ehkä on jotain vieläkin tärkeämpää. Ja haluamme siksi muistaa tämmöllä pienellä kirjekuorella. Tämä nyt ei ole ihan tämmöinen ruskea kirjekuori. Emme voi antaa ihan tämmöistä kultaista kädenpuristusta, mutta tämä on rakkauden osoitus meiltä sisarilta ja veljiltä täällä Seinäjoella. No niin, minä haluan nöyränä kiittää ja ottaa vastaan nämä huomionosoitukset ja muistot ja kiittää ja vielä haluan todeta, että minä ainakin toistaiseksi pysyn vielä tässä seurakunnan jäsenenä, että mä haluan pitää yhteyttä sieltä käsin, missä me ollaan ja näin päin pois, että minua tietysti ihan liikuttaa ja häkellyttääkin tämä niin kuin huomio, mitä me saadaan osaksemme tässä näin, mutta jokaista seurakunnan jäsentä haluan kiittää sydämellisesti ja yrittää muistaa rukouksin tästä eteenkin päin ja olette olleet tärkeitä ja olette jatkossakin tärkeitä minulle ja näin. Ja Jumala runsaasti siunatkoon teitä. Aamen. Joku haluaa muistaa, niin nyt on hyvä tilaisuus vielä jotain sanoa Anne Veli-Laurille. Varmaan kaikilla alkaa olla nälkä, niin me voidaan pitää nyt ruokarukous ja siirtyä syömään. Siunaa Jeesus ruokamme, ole aina luonamme. Aamen. Aamen.